No niin, tervetuloa taas tänne kaatopaikan satunnaisklippien pariin. Me ollaan täällä Jaakkima ja meidän harjoittelija Miika. Ja mitäs me tänään pelataan? Tänään olisi vissiin tarkoituksena kokeilla vähän tätä Gran Turismo 5. Joo, ja eli kaksin kaippailu on tässä vähän taas luvassa. Oletko pelannut tällaista aiemmin? Joskus aikaisemmin silloin Pleikka 2 aikaa, niin Gran Turismo 3 tullut hakattua, ja 2 ainakin. Aijaa. Okay. Sen jälkeen on jäänyt vähän pimentoon tämäkin peli. Kuinka hyvä sä mielestäsi olet näissä autopeleissä? Yritetään tässä samalla löytää tässä noin kuin kaksin peliä, mistä se olikaan. Varmaan no, arcade mode. Aika paska. Sä oot aika paska. Mä oon aika paska näissä. No niin mäkin, ettei siinä sen kummempaa. Nyt pitäis vaan, mä muistelin, tossa on 2-player split screen. Tästä se varmaan alkaa. Mikä rata otetaan? Joku aurinkoinen. No kaikki noin. Otetaan joku cityrata. Joo. Joku aurinkoinen. Miksi helvetissä sen pitäisi olla aurinkoinen? Kuka ei jaksa pimeässä ajaa. Rasittaako se sun silmiä jotenkin? Rasittaa. Mennään Roomaan. Hei, tossa on tuo, ei kun toi on Madrid. Joo, no niin. Ja sit molemmat valitsee auton. Otetaan muuten Fiat 500. Ei saatana, se on niinku hirveet köröttelyä. Siis otetaan nyt edes jotain. Otetaan tommonen CR-tset. Tämmönen, onkohan, tää on varmaan joku tällainen niinku hybridiauto. Kai. Tai sitten ei. Mutta mieluummin Mini Cooperi. Et vittu ota, kun ne on erilaisia, meidän pitää olla tasaväkisiä autoja. Okay. Tai sit otat jonkun, sä otat sen Mini ja mä otan tommosen jonkun niinku sportti. No otetaan sitten nää Hondaat. Kun on perheauto. Ei saatana, nyt tulee tämmöset liikaa vaihtoehtoja. Driving line. Ei me mitään driving lineja oteta. Tämä on driving line offi. Tämä on just tätä, mitä mä tarkoitan, siis niinku, että mitä mä inhoan näen tämän tyyppisissä peleissä. Että niinku, että tämä on ihan hirveä. Niin, niinku, että niinku, anteeksi, että niinku, haluatko jonkun active steeringin? Mm. Että siis sillä niinku, mikälainen bensalenkkari sitä pitää olla? Että niinku, haluaa, niinku, ei en mä halua ABS muun autoon, niin kun mä pelaan tätä näin. Että se pitää olla saman tien pari nappin painallusta ja sorvaralle sitten sillä tavalla. Totta. Mutta ei se mitään. Siis, tämä on nyt niinku, tällaista aina joskus. No niin. Kumpi mä olinkaan? Aha, mä aloitan mulla oli takaa. Varmaan musta. Mä aloitan takaa. Mulla oli varmaan musta, eiks niin? Joo, X-stä. Joo, mulla on toi ylempi. Et sä siihen vittu ohi tuu. Mä tuu sit. Kiilausta saan. Ei vittu, tää on niinku vauhdihurmaa tämmöselle perheautoilla niinku ottaa kisaa. Aha, iso. No just niin, sellainen. Kumpikaan löytänyt nähtävästi jarrua ajoissa. Hei, mees nyt vittuun sit tiellä. En mä tee mistä pakittaa. Aha. Mistä se pakitti? En kerro. Ei, se oli toi, toi kolmionäppä. Ai ai. Hirveä johtoasema sulla taas. Ei tää nyt tässä niinku... Tää on vähän sellaista, että kun me joudutaan tän äänityksen takia, kun me niinku pelataan tätä näin, niin tota, ilman ääniä. Mm. Tästä vähän puuttuu tavallaan se vauhdin tunne. Mm. Ei kuule sitä moottorin mörinää. No joo, siis tää niinku meidän sähköautojen edullisten ekologisten perheautojen niinku moottorin mörinää. Oi vittu, mä nähtävästi katoin taustapeiliä, kun mun olisi pitänyt kääntää rattia, mutta tää jarruttaa. Jarkima meni ohi. Todellakin. Ei tää kyllä käänny mihinkään. Kyllä se kääntyy, mutta se pitää jarruttaa ajoissa. Jarruttaa ajoissa, olisit sä tarvinnut apupyörät tai jotain tähän näin. No mut hei, onneksi tää vasta eka kierros. Oi, liikentäjakaja. Mitä helvettiä mä teen? Mulla... Se on selekti. Ei. Mitä? Meneekö mä jonnekin vittuun varikolle? Mentiin. Molemmat. Okei, no ei tässä mitään. No, niin. Siis mä kuvittelin, että niin, mä ajatellaan perheautoilla eikä formulailla, mutta niin... Ilmeisesti tässä on... Jotain hifistejä varten tollainenkin vaihtoehto. Kato, ei se käänny. Älä, käännä sitä tattia. No, kyllä se kääntyy. Mä vedän nuolinäppäimillä. Ja sä vedät liian lujaa. En vedä. Totta kai. Siitä se johtuu. Ei mutkaan voida mennä niinku renkaat tulvoin niinku elokuvissa. No totta kai voidaan. No voidaan joo, mutta siis sillä on vähän niinku sellainen. Aha, nyt on kässäri. Aha, mikä se on? Ympyrä. Kyllä oi, niin se on se neljäs nappula, mikä mä en ole vielä kokeillut. Tää peli ei niinku sun kannalta näytä kovin hyvältä. Että. No mutta ei se mitään, viime kerralla mä vissiin... Ei siis viime kertaista peliähän niinku ei ollutkaan, koska tää on nyt ensimmäinen kerta, kun mikä meillä tuon kaatopaikalla tulee ulos. Niin niin. No mut tulevalle sitten jakso, niin nähdään siellä. Ei, siis missä? En mä vaan tiedä mitään sellaisia jaksoja.
onneksi mä asun esimiehessä, niin mä voin päättää, että mitä me julkaistaan ja mitä ei. Mut siis joo, mä en tykkää tosta, mikä se peli oli. All Stars Battle Royale. Joo, siis se on mun mielestä tosi paska, koska niin mä en osaa sitä. Ja... Mä nautin siitä. Ai saatana, nyt mä torppasin itteni ton. Onneks säkin törmäät tossa, no, tossa. No, ne ollaan silmässä ihan päin seiniin. Katotaanko? Kato, en törmännyt. No et sä kyllä tosi nopeestikaan tota ottanut. Että... No, otit sä sen kyllä vähän nopeammin kuin minä, että, niin kuin, että varmaan... Alkaa pikkusen tää hiki puskee jo pintaan, että saatatko se vaikka voittaa? Saatko siellä varikkoalueella, sä voitit ja vissiin tämän kierroksen. Tämän kierroksen? Miten niin? No, minkä? Onko tässä jotain niinku muita vaihtoehtoja, kun se, että mä olisin voittu? Ai. Tässä nähdään kokemus. Vähän sporttisemmalla. Ei. Nämä oli vähän tämmöinen väsyköitä. No okei, okay. Kokeillaan nyt toisella. Otetaan kamera. Joo. Oho, joo, ja värivaihtoehtoja on ihan eri luokkaa. Ui, sä otit tollasen. Mä otan mustan. Tossa. No näin. Jaa, sit taas ei me mitään niinku... Hartti, joo. No, missä se oli se apupyörät? Apupyörät? No, mut siis tää driving. No, se on offi mulle. Oh. Sit lähtee kaikki hauskuus näin kaksen taistelussa, jos niinku käyttää niitä, koska sit se alkaa olla sellaista, että molemmat ajaa liian hyvin. Peri. Oho. Kattos. Mitä? Mä tullaan ohi jo. No sä saat paremman startin, sori. No mä lähdin sun takaa. Mun pitäis pystyä kiilaamaan sut vähän tohon, noin tohon reunavalliin. Niin, tää nyt menee vähän sillä että kummallakaan ei oo niinku... On nyt ensimmäinen mutka vasemmalle, että se joudut... No ei ollut oikein. Ei vittu, nyt säpäät. Sä oot todella hyvä. Missä se oli se? Tossa oli pakko. Tää voi olla, että tää kierros menee vähän nopeammin kuin noilla niinku perheautoilla. Että... Voi olla. Hifistit pelaa sitten niillä. Saatana. Sä ajat just siihen, mihin mäkin aion. Toni hana. Oi, mä oon ihan perävallus kiinni. Niin tota. Mut kyllä tässä niinku tietyllä tavalla tää on niinku semmoista niinku niin mopoilua, että niinku tässähän se kaikki ilo tässä niinku varsinaisesti on. Jep. Sä teet yhden virheen, niin mä ajan susta ohi. No niin, no mutta sä teet yhden virheen, niin sä et saa mun enää kiinni. Kyllä mä sut saa kiinni, kun mä oon saanut jo nytkin kiinni sut. Niinku. Ei vittu, ja tästä niin, tuli se mun virhe. Niin. Tää on vähän tämmönen, että niinku joka mutkassa pusu seinää. Ehkä me pitää ottaa vielä uusi revanssi tällainen. Se voi olla. Koska niinku nyt tilanne on tämän jälkeen 1-1. Ja siihen tasapelihän ei ikinä voi lopettaa. Siis mä oon jo vähän luovuttanut, huomasit sä, että niinku, tää on 1-1 tää tilanne. Että mä oon 7 sekuntia, kyllä mä nyt saan vähän sua kiinni. Mutta näin mä tästä tulee, tää iso silmukka, jos mä tässä kuseen hirveän, niin sä voit saada kiinni vielä. Niinku noin. Niin. Mutta ei sitten mä pääsin vielä vauhtiin. Ai, onko siellä maali suora säämättä? Ei oo. Just tota mä tarkoitan. Fuck, mene. Mä oon ihan kiinni sussa. Ei se riitä. Ei riitäkään, ei mistä mä menen siihen samaa saatana. Ja kyllä, voitto. Vittu, kiihdy paska. Joo, ai. Ai että, noniin, tilanne 1-1. Vaihdetaanko vielä autoa ja kenttää? Ei mitään. Ei, vaihdetaan autoa. Mä otan ton Zondan ja sä otat Fiatin. Niin. Olisiko kätevää? Niinhän sä otat. Mitä? Niinhän sä varmaan otat. Joo. Tää on vähän isompaa myllyä täällä näitä loppupuolella. Ui, tommosilla olis kiva. Otetaan Fiatit. Joo, Fiatin lähtee. Joo, Fiat 500. Mä otan mustan, koska ne on nopeammat. Mä otan punaisen, koska se on rakkauden väri. Pompan nappi, kun tän niinku, nimi oli. Tiedätkö sä, mikä on pomppa? Ei. Se on joku takkimalli jostain. Niin... Ei jumalauta. Ja no oikeesti. Äskeiseen verrattuna, niin tää on pikkusen ehkä... Mä oon johdos muuten. Etkä sä vähän aikaa saa mua kiinni, koska vaikka mä pakittaisin, niin sulla kestäis 10 sekuntia. Ei jumalauta. No niin, nyt lähtee. Tästä ehkä pitää tehdä ihan oma jaksonsa tästä, koska tää muuten kestää aivan liian pitkään. No tää on 2 kierrosta ja meillä nyt jo mennyt 30 minuuttia, me ollaan päästy 200 metriä. No me ei olla päästy edes alku suoraan loppuun. Joo, aletaan kiilailemaan. Mä luulen, että katsotaan kumpi törmää ensimmäisen seinään.
Ei näillä voi edes törmätä. No voi, ei voi. Kato, kuin sulavasti mennään. No, niin käsijarrukäännös, no törmättiin seinään. No, mutta päästiin liikkeelle kuitenkin. Tajuinko sä, että tässä on mennyt minuutti? Me ollaan päästy ensimmäinen mutka. Niin, ensimmäisen, no tokaan mutkaan, no, tai teknisesti niin, ottaen, no. Mutta siis silti. Kato, nyt alamäki, nyt saadaan vauhtia. Nyt jumalauta lähtee. Nyt on 50. Nyt jumalauta lähtee. Tämä on melkein 80 kilsaa tunnissa vauhti. Noniin, sit jäätiin tähän. Ui, kahdella renkaalla, Ohi, mene. Etkä mene. Kyllä mä oon edellä. Et mene. No oot edellä pikkusen, mut niinku. Sanotaan tämän voimalajin, mä väännän. Meillä vaan hidastuu tää vauhti. 29 mailia tunnissa ja yhdet pussailla ja saatana täällä keskikaistalla. Oi vittu. En ole taas mitään järkeä. Tässä ei ole mitään järkeä. Toi kolme minuuttia. Se on 3 minuuttia kohta mennyt. Tässä ei me ei olla edes. No ollaan me varmaan 2/3 jo tästä niin radasta mentyä. Ui, sä voitit oikan. Niin, ja nyt me ollaan sitten tässä 10. mailissa. Joo, nyt paljon toi eka kierros kesti? 3.48. Voi vittu, ihan oikeesti. 2 kertaa pidempään. Pakko niin, luovuttaa. Me oltais voitu ajaa toi ihan loppuun asti, tollain niin kuin kylki kyljäs kiinni. Mutta sit mä vaan luotan siihen, että sä ajat niin kuin täysillä tohon seuraavaan mutkaan ja sä lennät niin kuin ympäri sieltä ajataan. Ai niin, nyt mennään tähän näin kiilailuun. Vittu tää niin. Tiedätkö sä niin kuin jotkut 70-luvun takaajaleffat? Joo. Ajatteko ne olisi tehty tällaisilla? Ei. Niin kuin poliisit tässä on juoksemalla kiinni. Oh. Ei. Yes. Vittu, mä poikin tämän loppupeli. Yes. Siinä. No niin, siinä ratkaistiin tämä peli. Kyllä mä oon melko varma siitä. Et sä mitään luovuta. Siellä ei mitään ruveta pakittelemaan tai muuta vastaavaa. Mä voin tehdä virheen vaikka kato. Sä oot kuitenkin vaan mitä? En tiedä. 20 sekkaa jäljessä tällä vauhdilla. Ei, kyllä mä näen sut. Aika, niin kuin, et kyllä kovin kauan, mutta niin kuin, koska mä oon päässyt jo vauhtimaan jo 39 mailia tunnissa. Mä oon kuitenkin 36 vauhtia. No nimenomaan, siis mä oon koko ajan kaulaa tässä hommassa. Mennään niin kuin täydellä vauhdilla. Äsken mentiin 20 niin kuin toinen kylki kyljeskin. Säkin otit pienen pusun sinne reunaan. Tämä pikkuhiljaa ehkä alkaa olemaan tässä, että se nyt jotain major-virhettä teet. No siis aika helvetin major-virhe pitää olla, jos mä niinku tässä tämän niinku jotenkin mokaan. Mutta siis kaikki on mahdollista. Kyllä tämä jännittävää on, ei ikinä voi tietää mitä tapahtuu. Tosi jännittävää sellainen. Kaksi jäävää ajelee niinku moottorilla rullalaudalla sellainen niinku tota kilpailua tässä näin. Mutta sä näet taas mut. Mä näen sut taas. Jossain tuolla kaukana horisontissa. Tässä on nyt viimeinen mutka. Oi, kattokaa. Kahdella renkalla ja niin kuin, kumit kirskuen. Ei jumalauta. Oi, ja sit sä meet vielä tekee tollasen kardinaalin. Oisit muuten saanut mut kiinni tossa loppusuoralla. Mut ei. Sitten menit tekemään virheen. Ja siinä. Tuli. Mitä tossa luki tossa ylhäällä? Siellä on 2IN. Miten se sanotaan? Alus. Ei, se luki sulla siellä alhaalla. Ei, kun se lukee tuossa ylhäällä. Okei, no niin. No. Mutta hei, nyt hupi saa riittää, mennään tekemään töitä. Joo, päälle. Ei mennyt kuin 7 minuuttia. Aja 2 kierrosta. Nimenomaan. Se oli sitten meidän kahvitauko tänään. No niin, hei, pitäkää hauskaa ja toivottavasti nautitte tällaisesta todella patettisen hitaasta pelaamisesta.